No niin, Mikael, ensimmäinen kausi päävalmentajana Mestiksessä lähdössä liikkeelle. Minkälaiset mietteet tässä vaiheessa? No kiitos, ihan hyvät mietteet. Ja uusi seura, uudet tuulet, uudet haasteet, uuden rakentaminen, koko urheilullinen puoli ja myöskin organisaatiopuolella rakentaminen. Ja koitetaan tehdä niin hyvin kuin osataan, eletään hetkessä ja mennään päivä kerrallaan ja koitetaan vakiinnuttaa paikkaamme Mestistasolla. HCK on tehnyt aika isoja pelaajahankintoja tässä kesän aikana. Mitkä ovat ne teesit, millä saat joukkueen puhaltamaan yhteen hiileen ja pelaamaan hyvin joukkueena? No kyllä se on se päivittäinen työ. Joukkue asettaa itselleen omat arvot. Pelaajat laatii ne arvot sille päivittäiselle työlle ja sitä kautta se tulee. Että me ollaan tämän taipaleen alussa ja katsotaan, missä me sitten keväällä ollaan. Kiitoksia. No mites Henrik Forsberg, miten kokisit, mikä on HCK:n vahvin osa-alue tulevalla kaudella? Pystyykö tässä vaiheessa sanomaan vielä? Kyllä noin treenipelit osoittiin varsinkin noin pari viimeistä, mitä ollaan nyt pelattu. Että yhteen puhaltaminen, se on se, mistä me lähdetään se rakentaa. Et meillä on nimiä, niin on paljon muillakin nimiä. Et se ei yhtään pistettä meille tuossa, ei yhtään maalia meille tee. No miten koet tämä kapteenin roolisi sitten joukkueen niin kuin yhteen kasaajana ja vaalit sitä meininkiä siellä? No mä oon semmonen tyyppi, että aika semmonen voi olla, että on rääväsuu vähän ehkä tuolla kopin puolella ja kaukalon puolella, että kyllä ne varmaan molemmissa 50-50 on. Ekan viikon yritin olla vähän tuossa hiljaa, mutta aika nopeasti jäi sitä kiinni, tässä ollaan varmaan senkin takia. Niin sanoit tuossa, että olet aikamoinen rääväsuu olla kopin puolella. Onko HCK tietyllä lailla semmoinen jätkäporukka nyt sitten tulevalla kaudella, että pidetään toistemme puolia? Ja kyllä, tässä on monta jätkäporukkaa täällä näin. Tuolta löytyy sapkoa, löytyy hokkia, löytyy pelittoja. Kyllä täällä monta rääväsuujengiä on, että ei me olla ainut niistä.